Petteri, sinä olet Elämäsi kuntoon -projektissa mukana. Mitenkä sinä tähän päädyit? Mua kysyttiin. Joo. En tiedä, onko sillä taustalla sitten jotain kytköksiä, eli ei, mutta kysyttiin ja... Olli Kallella jotain tekemistä tämän asian kanssa? No siis joo, ilmeisesti joo, kyllä, koska on ollut aikaisemmin tässä mukana, mutta niin en mä tiedä sitten sen enempää, että onko sinne jotain, mutta näin tässä sitä nyt ollaan. Jyväskylästä kotoisin oleva Petteri Rantatalo on työskennellyt useita vuosia näyttelijänä Joensuun kaupungin teatterissa. Koulutuksen ammattiin hän hankki Pietarin valtiollisesta teatteritaiteen akatemiasta. Peruspäivä on aamu 10-2 ja sitten 6 ilta 10 tai 9:30, riippuu vähän kuin esitys tai harjoitukset. Eli siinä on semmoinen 4 tunnin ruokatunti vaan välissä, mutta tai miksi sitä nyt sanotaan, siinä sitten koittaa hoitaa syömisen ja mitä nyt muita asioita on. Että oikeastaan aamulla ei hirveästi kerkeä ja illalla ei kerkeä, että se sikäli syö aika tiukkaan sen koko päivän. Ja sitten jos pitäisi jotain harrastaa, niin se on lähinnä sitten eläkeläisten kanssa iltapäivällä, että katsoo aina nämä tämmöiset harrastuspiirit, että milloin sitä nyplätään pitsiä tai muuta, niin se on hyvin hankalaa, koska työajat on niin omalaatuiset. Pitkät kesälomat jo, mutta 10 kuukautta sitten tehdäänkin töitä 6 päivää viikossa, että siksi on sitten se pitkä kesäloma, mutta se vie hyvin totaalisesti päivän kyllä, että sit kun tehdään töitä, niin sitten ollaan kyllä kanssa töissä. Että... Ketä sinun perheeseesi kuuluu? No perheeseen kuuluu yhtä lukuna, että no joo, siis miten se nyt sanotaan, lisääntyy. Tässä ihan. Kasvaa, joo, ihan tässä lähiaikoina, syksyllä kyllä. Onko ensimmäinen lapsi? Ensimmäinen kyllä. Ensimmäinen. Miltä tuntuu? Aika jännäähän tämä on. No oikein tiedä vielä. Niin, mitä tulee pitää. Niin, se mielenkiintoista, hauskaa on se ihanaakin, ei se... Tai on. En mä tiedä, se on niin valtava muutos. Rantataloa työllistää tänä syksynä Anna Häyrisen ohjaama Fundamentalisti, jossa hän näyttelee Suvi-Maaria Virran kanssa. Lokakuun ensi illan jälkeen miehen kiireet hieman helpottavat ja aikaa riittää paremmin myös elämäntapojen remontoimiseen. Mä itse asiassa kerkesin tuossa jo painoa niin tiputtaa 2 vuotta sitten ja sitten lopetin tupakan polton ja sallin painon nousta takaisin, koska musta on kuitenkin parempi, että mä en sitten polta enää. Ja nyt olisi taas sitten vuoro tiputtaa se paino. Ainakin. Mutta muutenkin tietysti kiinnittää vähän elämäntapoihin ja syömiseen ja kaikkeen tällaiseen. Niin kuin. Sillä, jos muutamia lisävuosia saa, niin se on ihan kiva. Hei. No siis elämäntilanteeseen ajateltuna, niin aika rankkaakin voi tulla kyllä tässä nyt ehkä. Ja toivon onnistuvan. Niin. Jos saisi jotakin ihan semmoista pysyvääkin niin, siinä. Kyllä. Se on ihan... Mutta tietysti aika paljon kasaantuu asioita samaan syssyyn, mutta esimerkiksi lapsen syntymä nyt saattaa tätä tukeakin jopa tätä säännöllisyyttä tässä nyt hieman sitten, että löytyisi siihen rytmiä. Ja siis sen kanssahan sitä nyt joutuu tulevaisuudessa kuitenkin sitten olemaan... sen ehdoilla, niin sovittaa se nyt sitten siihen saman tien, että ei tarvitse sitten taas muutella jotain asioita omalta kohdalta hirvittävän paljon.